matkalla. Ajetaan kestotestiä tällaisella pätkällä ja nopeutemme näkyy tuossa kohtaa. Ja peili kertoo, miltä näyttää tuolla takana. Voidaan todeta, että takaiskarit ottaa Joo, meidän takaiskarit on ihan oikeesti katolla tällä hetkellä ja pakoputki poikki. Mutta ei se mitään, me luotetaan, että Toyota kyllä kestää kaupunkiin. Tää on sellainen aika hyvä auto. Kampialainen juhannuskoppi. On muuten jonkun verran kuuma.